Moro moro, formulaa pitkästä aikaa. Tää on Hamilton mestariksi F125, 4. kisa tulossa ja me ollaan menossa Monacoon. Tässä on tallipiste tällä hetkellä 3 kisan jälkeen. Me ollaan kolmantena 33 pisteellä. Me haettiin se tärkeä voitto viime kisasta. Uran ensimmäinen voitto, podiumi, kaikki samalla. Mutta sarjan päätavoite nyt on... En tiedä, Hamiltonin pitäisi vähän saada kiinni tuolta. Hamilton on jo 27 pistettä jäljessä Norrisiin. Tämä on siis 10 kisan minisarja, eli 10 kisaa pelataan. 6 kisaa on vielä jäljellä. Tallimestaruudessa me ollaan vajaa 30 pistettä McLarenia perässä. Mutta Monaco seuraavaksi. Ja mä ajattelin tällä kertaa ensinnäkin meidän auto, vieläkin 4. paras. Me ollaan Mersunkaan tasoissa. Ja tämän takia me oltiin Jeddassakin niin hyviä. Meillä on siis aivan käsittämätön tämä meidän moottori. Täältä näkee nopeasti. Tosta noin. Kattokaa nyt ylivoimaisesti F1 paras moottori. Mutta meillä ei ole niin hyvin aerodynamiikkaa kuin muilla talleilla. Ja sen takia tämä Monaco nyt ei välttämättä ole meille se paras rata. Mutta lähdetään haistelee. Vielä ennen kuin mennään tuohon viikonloppuun. Mä laitan vaikeasta sotas vähän ylöspäin. Jeddas mä voitin 104, mutta sitä ennen Japanissa 105 tuntui liian kovalta. Tää vaikeustaso on vähän tyhmä näissä formulapeleissä, koska se riippuu niin paljon radasta. Niin mä ajattelin nyt laittaa se 105 ja mä ehkä kisakohtaisesti vähän katoan aina niinku harjoituksissa ja näin, että mihin se kannattaisi sitten loppujen lopuksi laittaa. Koska mä en halua kisoja, mitkä on liian helppoja, enkä mä halua semmosia kisoja, missä mä oon niinku puoli sekuntia sekunnin perässä noita tietokoneita. Niin pitää yrittää joka kisaa vähän just harjoitusten perusteelta etsiä joku semmonen järkevä setappi. Meillä oli 5 päivitystä tähän kisaan, 3 niistä meni läpi ja 2 ei. Okei, mutta me just katsottiin toi meidän tallin suorituskyky, niin ne olikin tässä päivitetty jo. Mä voin nopeasti näyttää teille, että aerodynamicsin, missä meidän talli menee. Kattokaa nyt, me ollaan, no 4. paras. Mut silti jos mennään niinku, chassis on varmaan aika samaa. Mut sit kun mennään Monacoon, niin tarvis vähän parempaa noihin mutkiin. Mut katsotaan miten lähtee. Eka praku, Monaco, seinät on lähellä. Fernando siellä, vanha pieru. Pitäisikö lopettaa jo? Hei muuten, mä unohdin näyttää teille. Mä oon käynyt tässä välissä Unkarissa, tässä on ollut melkein 4 viikkoa. 5 viikkoa niin kuin edelliseen jaksoon. Kattokaa mitä mä ostin. Kattokaa nyt. Mä ostin tämmösen Lewis Hamiltonin keräilykypärä. Mä voin nostaa ton tosta. Oi. 80 sai Unkarista. Se menee tonne hyllylle. Lewis pitäisi saada vaan tässä career-modessakin vauhtia. Pikkasen vaikeeta on Hamiltonilla ollut, mutta kyllä se siitä. Me ollaan silti pisteissä. Mä oon taistelussa, Hamilton on taistelussa, kaikki hyvin. Niin kuin aina mä latasin time trialista tämän nopeamman setupin, mikä siellä oli maailman nopein aika. Mä aina aloitan tällä joka viikonlopun. Ja sitten mä niinku harjoitusten pohjalta säädän tätä kisaan päin. Jarrupaino oli ainakin liian alhaalla. Niin mä voin näyttää teille sitten treenien jälkeen, mihin mä päädyin setupissa. Mä menen videolla treenit tosi nopea, että mä en välttämättä näytä mitään. Mutta mä menen tekemään nämä kaikki 3 programmia. Jos tapahtuu, niin näette ne nyt. Jos ei, niin mennään aikaan jo. Käsittämätöntä. Siis oikeastaan ihan niinku rallia ajaisi tällä setupilla. Okei, siinä oli eka osuma. No niin, eka treeni on melkein lopussa. Mä oon noin 20 kierrosta ajanut. Rupee olemaan ihan ok tatsi Monacosta. Kaikki nämä treenihaasteet saatu läpi. 12/15 yhteensä näistä. Tosiaan ei mitään isompia accidenttejä tullut. Prakussa pari seinäosumaa, ei muuta. Mennään aika ajoin. Eiköhän tässä rupee olemaan aika valmis. Puhutaan setupista kohta, mutta mulla oli isoimpia ongelmia nyt saada noi auton säädöt ees about kohilleen. Mä kuitenkin voitin tämän ekan treeni, erot on kuitenkin tosi pieniä. Ja tietokoneethan on paljon nopeampia aikaisessa kisassa, mitä ne on treeneissä. Joten musta tuntuu, että ainakin aika ajoin niin pidetään tää 105 vaikeustaso ja eiköhän mennä. Hei, siinä oli vuohi. Hamilton, hei! Nyt vähän kyyti. Jumalaa. Kisassa muuten luvattu ehkä sadetta. Ei herra jestas. No sehän tekee tästä mielenkiintoista, mutta mennään aika ajoin kohta. Siellä me ollaan. Valmiina aika ajoin. Kyllä. F1-kalenteri, pikku vilkutuskin sieltä. Tärkein aikaa jo, hienoin aikaa jo sessio. Tällä radalla on niin vaikea ohittaa. Pieni sadeen chanssi näköjään qualifyingiin, 20%. Hetkinen, eli meidän pitää nopeasti mennä muuten radalle. Katsotaan toi kisa. No ei ainakaan kisa alus on mitään. No joo, mut keskitytään nyt aika-ajan kohta. Okei, nopeasti mä käyn nää säädöt läpi. Noi säädöt, mitä mä olin ladannut, oli siis super yliohjaava. Niin mä vähän näitä
tasoja, mitä tänne oli asetettu, niin otin keskemmälle päin. Nämä oli kaikki vasemmalla. Toinen oli näistä täysin oikealla, toinen oli vasemmalla. Mä en nyt lähde enempää tähän säätökeskusteluun, ja monihan teistä tietää näistä säädöistä varmaan tosi paljon. Jotkut ei tiedä yhtään mitään, mutta formulassa on ihan sikana näitä asetuksia, millä sä voit säätää teidän autoa. Mutta joo, Monacoon tietenkin pitää olla mahdollisimman paljon downforcea, etusiipeä, takasiipeä silleen, että auto vaan kääntyy. Ja joo, mä laitan ton vielä 5.4. Mut eiköhän mennä. Mä tein tästä siis tosiaan, nyt auto on vähän stabiilimpi, mitä se oli alussa. Mutta niin kuin aina te tiedätte, mä ajan yhden aika-ajo-session aina tässä sarjassa. Ja tässä kerkeä yleensä vetää sen 3 kierrosta. 3 settiä aina uusia softeja. Katsotaan missä ollaan sen jälkeen. Radalla ollaan. Tän ekan lämmittelykierroksen aikana niin vähän puhetta tähän väliin. Tosiaan tää sarja on nyt aika hitaasti mennyt eteenpäin. Jakso tullut keskimäärin kuukaudessa vähän vajaa. Mut nyt tässä on viikko pari ennen tätä uutta NRiä, niin mä tuun joka päivä kuvaa jakson NRin julkaisuun asti. 7 jaksoa jäljellä, mun pitäisi kerätä nämä kaikki jaksot. Eli saada läpi, ja jos mä en kerkeä ennen NRiä, tai jos ei tule jaksoja niin kuin joku päivä, tai sanotaan, että joka toinen päivä, niin sitten tiedätte, että uusi NR on tullut, ja sen takia ei ole tullut jaksoja. Okei. Ja sitten toinen, mä oon nyt uudelleen brändännyt ton kanavan, eli tännehän tuli ennen mun Twitch live-striimejä, mutta nykyään tää on mun toinen kanava, missä mä pelaan muita pelejä kuin NRiä. Jos ette tiennyt, jos ootte seurannut vaan vaikka formulaa, niin mä teen NRiä niinku duunikseni pääsääntöisesti tonne mun ykköskanavalle, eikä Tammenpääkään seuraa, jos ette seuraa. Niin tälle kanavalle tulee jatkossa, kun mä pelailen muita pelejä. Esimerkiksi formulaa. Mä luulen, että formulaa nyt tulee tällä kanavalla pelkästään tässä näin. Jos jengi jaksaa katsoa tämän sarjan loppuun hyvin, niin sit varmaan tulee lisääkin, millä tämän sarjan päätyttyy, ja sitten tietenkin GTA tulossa ensi vuonna. Mutta hei, nyt on eka aikaa kierros alkamassa tässä kerkeästi hyvin puhuttuu tähän väliin. Noniin, sit mennään. Fokus vaan ekaan aikaa ja kierroksella. Mä voin tällä ekalla aikaa ja kierroksella vähän selittääkin, vähän yliohjaa heti. Vähän mitkä mun fiilikset tästä radasta. Seinät on lähellä. Tähän mennään 4. Mahdollisimman läheltä tästä. Annetaan auton rullaa ja sitten nopea sisään just näin. Hyvän näköistä. Ekalla aikalla kierroksella me halutaan vaan saada kierros. Semmonen kliini kierros ja sit sitä voi lähteä parantamaan. 3. Pitää olla seiniä lähellä Monacos. Jos et oo seiniä lähellä, niin sit sä et oo antanut mitään tänne radalle. Just näin. Hipoi. Vähän on vielä vaikeuksia pidon kanssa tässä etapilla, mutta ei se mitään. Vähän pikkasen aikaisin käännyin sisään. Mutta ihan ok kierros. Vähän overtakea tähän, niin saadaan lisää poweria tonne moottoriin. Tää 2. just näin. Sitten 3. short shift 4. Vähän overtakea tähänkin. Hyvän näköistä tää 4 sisään. Aika hyvä aika kierros on ollut. Mä oon ollut tyytyväinen tähän. Nyt vaan kliinisesti loppu. Lähellä seinä. On nättiä. Hivotaan niitä seiniä. Yllättävän hyvin saanut Monacosta heti otetta. Juu, hyvä kierros. Vähän on perä irti, mutta niin pitää ollakin. Tiedetään kaikki tänne. 12.5. Loistava ensimmäinen kierros. Tosta on hyvä lähteä parantaa. Nyt sadetta äkkiä radalle, nimittäin mä oon ensimmäinen. Katsotaan täällä. Hamilton tullut just 0.020. Jäi perään ja Verstappen tulee siihen edelle. Okei, toi kierros ei riitä vielä. Mutta meillä oli kyyti. Vaikeustaso näyttää osuva aikanappiin, koska Hamiltonin kanssa vedettiin ekat kierrokset samaa. Mutta eiköhän mennään toiseen kierrokseen. Mä huomasin muuten, että mulla on liikaa bensaa tankissa. Melkein 8 kierrosta bensaa tällä tokallekin aikalle kierrokselle. Niin kuin oli varmaan sitten ensimmäisellekin. Okei, no vikalle pitää ottaa pois sit bensaa tankista, mutta tästä lähtee toinen aika ja kierros. Nyt vaan parannetaan tota äskeistä. Me ollaan 2. siellä tällä hetkellä, ihan hyvä tilanne. Verstappeni pieni parannus tarvitaan siihen. Naulataan eka mutka, loistavaa. Vähän seinään, hyvä. Vähän rullataan. Pikkasen menee leveäksi, mutta hyvin meni loppujen lopuksi. Ja nyt oi, kun melkein, nyt kävi vahinko melkein. Hyvin saatiin pelastettu. Ja tiukasti. Hyvin mennään tähän näin sisälle vaan ajoissa. Rullataan. Viimeksi kannettiin liian aikaisin tässä sisään. Nyt pikkasen ehkä kanssa. Vähän meni leveäksi, mutta me ollaan hyvin edellä. 30 parantamassa meidän ekaa kierrosta. Ratakin paranee koko aika. Pito löytyy enemmän. Just seinän vierestä. Hyvin menee.
tähän nelosella. Ei edes pudottanut, mutta toihan meni ihan täydellisesti vitosella. Ja purppura palaa. Onko back-to-back paalu tulossa? Uusi tulokas on täällä. Uusi Ferrari-kuski. Mä pelastan Ferrari. Kimi Räikkönen viimeisin maailmanmestari ja uusi suomalainen tulee. Vähän auto irti taas pudotin ykkösenä vahingossa. Ja siitä urku auki. Just näin. 60 parannus. Terve! Ei toikaan ollut mikään niinku maailman kliineen kierros. Vedetään pikku 180 tänne ekaan mutkaan. Mutta loistavaa, hei, loistavaa. 3 minuuttia sessioon jäljellä. Ollaan ensimmäisiä. Jännä näppäilin tietokoneet, totta kai ne parantaa kans paremmalla radalla. Mut nyt bensaa, joo, bensa ehdottomasti minimi. Liikaa bensaa ollut. Tosta mä saan vielä lisää aikaa tälle viimeiselle vedolle. Ai jettää. Karvat nousee pystyyn, kun täällä Monacossa ajellaan. Ei oo tosta sateesta kyllä ollut tietoakaan. Noniin. Siitä vaan radalle. Viimeiseen aikaan jo kierrokseen. Kamo, naulataanko me se paalu tähän näin? Se on siinä ja siinä riittääks tää aika. Mä oon nyt noin 3,5 edellä Verstappenia siinä kakkossialla. Mä lähdin muuten ihan liian myöhään radalle. Minuutti 30 aikaa. Tässä tulee kiire. Herra jestas. Kierroksessa kestää noin minuutti 12. No kyllä mä kerkeen, mutta ei tässä nyt kyllä jäähytellä saa. Gasly on kierroksella, pitää päästä ohi. Tosta päästetään Piastri ohi tossa sisään. Noniin, tästä lähtee Norriksen perä. Viimeinen aika jo kierros. Kamo. Kukaan ei ainakaan vielä mennyt edellä. Hyvä eka mutka. Nyt pitää Norris mennä pois siitä edestä sitten. Vilunkia! Hei! Ei vitsi, mun piti väistää Norris. Noniin ja kierrossi. Ei jumalauta. Lando Norris. Penaltia tuomariin. Perkelee. No niin, katsotaan, saiko mä sen paalu. Siis Lando Norris on täysin radan keskellä. Miten ei väistä? Mä tein virheen, mä lähdin liian myöhään radalle, niin noin muut ehti laittaa kierroksensa loppuun. Mut onks se silti paalu? Onks se silti paalu? Mones mä oon? Mitä sieltä tulee? Mitä sieltä tulee? Monestila. Pikku jännitys päällä. No onhan se paalu. 1,5 Verstappenia ja vanha Pieru Alonso. 3. ruutu, terve. Okei, McLarenilla ei oo kyyti. Norris 9. karma. Piastri vasta 5. Verstappen on se saakeli elukka. Mä voisin pari vaikeustasoa laittaa ylemmäs tohon kisaan. Tää on niin vaikee tää vaikeustaso. Kyllä se kertoo paljon kuitenkin, että mä oon 7 kertaa maailmanmestari ja 50 edellä aikataulu toi aikaa jälkeen. Laitetaan parilla. 107. 107 oli se, mikä meillä oli Australiassa. Niin silloin ei päästy edes pisteille, mutta mä oon tässä kehittynyt. Vähän fiksummat setupitkin on nytten. Ja kisan lopussa tulee mielenkiintoinen kisa. Kattokaa nyt, Mark sanoo meille, että lähdetään kuivalla, mutta kisan loppuvaiheella 80% mahdollisuus sateelle. Oi, mikä thrilleri. Ei tuu helppoa ensimmäisestä paalusta. Pystytäänkö me tulokkaana voittaa 2 kisaa putkea? Tästä se lähtee. Kaunis Monaco. Tulee vaan se Arttu Viskarin biisi vaan mieleen. Sä et saatana kaasua nostaa. Iskä unelmoi jo Monacosta. Iceman on paalulla. Vähän ujon näköinen. Verstappen näyttää siltä, että se tulee niin mun kylkeen tohon ykkösmutkaan. Pitää olla hereillä. Ja Hamilton 3. ruutu, hei. Hamilton 3. ruutu. Siis me ei oikein nyt mainittu edes tossa aikojen jälkeen. Hamiltonin hyvää suoritusta. 3. ruutu todella hyvä. Inssi haluaisi, että me vedetään joku 3 stopin kisa. Ei herra jestas. Mä luulen, tiiäksä, että mun renkainen säästö oli niin huonoa niistä treeneistä, niin sit Inssi luulee, että mun pitää niinku pysähtyy joku 1 miljoona kertaa. Niin jo, Monacossahan on tänä vuonna se pakollinen 2 stoppia joka tapauksessa. Eli sekin pitää muistaa, yleensähän tää on ollut aina 1 stoppi. Mutta jos mä lähden mediumeilla, sit laita hardit ja mediumeilla loppuu. Ja hyvällä tuurilla mä saan hardit pidennettyä sinne sateeseen asti. Olisi kyllä loistava. Ja näin, lämmittelykierrokselle. Pystyisikö mä blokkaa jotenkin Verstappenia lähössä ja ottaa saakeli, kato Hamiltoni. Jos mä blokkaan sen lähöstä tänne ulos, jotenkin Hamiltonin mä saisin tuon sisäpuolelle. Vitsi! Nyt olisi chanssi kyllä Luiksellakin hakea isoja pointseja. Hamilton lähtee vielä hardeilla. Mielenkiintoinen startti nyt Hamiltonilla. Hardit. Vitsi, se saa vähän huonomman lähdön.
Jos mulla on alussa chanssi siihen, jos näyttää, että Hamilton saa hyvän lähdön, mä vähän blokkaan Verstappenia, mä yritän päästä Hamiltonin kärkeen. Sitten Monacossa on niin vaikea tehdä ohi, niin mä voisin tehdä tämmösen tammenpää juna ja Hamilton menee maisemaan. Sitten mä vaan pidän kakkossijasta huolta ja me otetaan 1-2 kotiin, eikö niin? Kyllä mä oon valmistautunut tämän sarjan aikana. Jos se näyttää siltä, että mä taistelen mestaruudesta ja Hämi ei, niin sit mä lähden taistelemaan sitä mestaruutta. Mutta tällä hetkellä kaikki on vielä auki. Kyllä me Hamiltonille otetaan se maksimimäärä pisteitä nyt. Mitä pystytään. Sarjan idea on kuitenkin saada Hamilton mestaruuteen. Hamiltonille 8. Ei päästä sitä Verstappenia ohi. Pitää olla hyvä lähtö. Me ollaan hyvin tässä sisällä. Kunhan Verstappen ei osaa miljoonan kertaa parempaa lähtöä, niin tää pitäisi olla meidän tää ykkösmutka. Ja loistava parkkeeras. Tätä tarvitaan. Pitää venää, että kaikki tulee ruutuihin. Nyt tulee viimeistä autot vasta ruutuihin. Noni, come on boys. Huhhuh. Pikku jännitys päällä. Noni, sit mennään boys. Hyvä lähtö. Hyvin mennään. Minkälaisen startin saa Hamilton? Vähän huonosti jääti. Nyt pitää blokkaa vaan Verstappen, et ei tuu ulko. Ui, kun lähtee lapasesta. Ei, nyt kävi se huonoin mahdollinen. Ja Max Verstappen siirtyy johtoon ja Piastri tulee kans. Ja Hamilton putoo kans 4. Aivan katastrofi startti Ferrarilta ja muulta. En saanut Verstappenia blokattu ykköseen. Ai. Olipa surkea lähtö. Näytti vielä, että mä lähdin hyvin, mutta vähän ehkä sultiin siinä jälkivaiheessa siitä. Ei mitään kamoa. Aikajan perusteella meillä pitäisi olla hyvin kyyti. Nyt pitää iskeä vaan. Tää on pitkä kisa, sadettakin luvassa. Kaikki on mahdollista vielä. Perhana. Tää ei oo vaan helppo rata ohittaa. Meillä on kyllä heti chanssi tähän. Isketäänkö Piastri sisälle? Isketäänhän me. Ja vähän menee pitkäksi. Vähän. Ui. Hei! Piastri tulee takarenkaaseen. Oliks vähän sikamain? Vähän mentiin ratoja ulkopuolelta ehkä, mut hei. FIA ei sanonut mitään. Niin kyllä me otetaan tosiaan vastaan. Ei sanonut tuomarista mitään. Piastri valittaa siellä radioon, että Tammenpää is a fucking idiot. Mut oli tärkeä saada Piastri. Päästään heti tähän Verstappenin iholle. Championship leader. Vai johtiko Norris jopa tällä hetkellä? Okay, kuitenkin. Hirveetä kyytiin painaa Verstappen. Pitää pysyä tässä. Tää on mä vähän hitaampi kisas. Varsinkin Monacossa mä otan vähemmän riskiä kuin aikaa, jos voi antaa mennä. Täällä ei voi oikein ladittaa kisas, kun pitää säästää renkaita ja pitää pysyä seinistä irti. On toi Verstappen, se on ovela äijä. Iski sinne ulkopuolelle ykkösmutkaa. Mä yritin vähän myöhempään jarruttaa, mutta mä jarrutin niin kovaa sit loppujen lopuksi, että lähti perä irti. Niin kuin näette, mulla on koko aika toi perä vähän irti. Ei oo helpoin setup pitää mun ajaa kyllä. Mediassa on kohottu sen viime kisan jälkeen. Miksi Max Verstappen diskattiin kakkospaikalta ruutulipun jälkeen? Mitä tapahtui? Verstappenhan olisi ylivoimainen liideri MM-sarjassa, sitä jos diskattu viime kisassa. Diskauksen takia sitten vietiin 18 pistettä ja muut on vähän pelissä mukana, mutta nyt kyllä Verstappen on tullut vihaisesti. 3,5 sekuntia on ero Verstappeni. Ei mulla riitä tohon kyytiin. Oliko 105 vaikeustaso sittenkin se hyvä? Mulla kyllä on hyvin tää kakkospaikka. Et ei nyt kyllä silleen. Ja Hamilton jää takana. Mä oon nopeampi kuin Hamilton, se kertoo aika paljon. Hamilton on jo 2 sekuntia Piastristakin. Mut sillä on kyllä hardi. Pitää muistaa se. Okay, no issues with tire wear for now. Keep taking care of them. Ei voi! Oi, kun perä osui seinään. Ei kai käynyt mitään. Oli hyvä kyyti tos ennen tota. Mä olin vähän saanut jo Verstappenia kiinni. Tai ainakin olin pysyn siinä samassa. Oli hyvä kierros ja sitten. Taas virhe. Mihin se aikaa jo full sen? Mihin se vauhti lähti? Takarenkaat jo 32%. Kuluttaaks mun setup nyt liikaa? Säädöt liikaa tätä pyörää? Oliks vaan aikaa jo paalu ja se oli siinä? Se kyllä vaikuttaa tähän ajettavuuteen. Onneksi ei tullut damagea tossa äsken. Olis voinut taka-akselle käydä huonosti. Ei vitsi, toi on paha mutka. Taas me hipastaa seinään, mut onneksi osuu nyt renkaisiin noin kontaktit. Eikä siipeä. Joo, ei oo damagea. Mut Piastri on tällä hetkellä nopeampi kuin minä. On vakuuttavampi. Tulokas kuski Tammen päällä. On vaikeuksia uransa ensimmäisessä Monaco-kisassa. Aikaan jälkeen näytti hyvältä, mutta nyt on paineet. Paineet on liikaa tällä hetkellä. Ei!
Hui vitsi oli seinällä. Nyt pitää, nyt fokus, nyt mun pitää oikeasti olla hiljaa hetki ja yrittää vähän keskittyä. Nyt on käsittämättömän huonoa ajoa. Tää näyttää niinku mun ekoot kierrokset praktisessa. Oi, ei vitsi! Kun tätä mä just meidän, ihan liikaa virheitä ja Piastri tulee ohi. Liikaa virheitä. Okay, mate. Tyres are wearing at quite a rate here, mate. Please try and look after them. Joo, ei. Renkaat menee liikaa. Kyllä. Mä oon setupin valinnut väärin nyt. Ehkä mun ajotyyli on niin kuluttava, en tiedä. 43% jo takana. Vaikeeta on. Mulla on 3 kertaa hipassu seinään tässä kisa-aikana. Watch out for understeer in the wake Riittääkö of the ees? car ahead. Yritän nyt pysyttää Piastrin kyydellä. Ehkä se on mulle helpompi nyt seuraa. Hamiltonkin on takana. Huutaa, että get him out of the way. Have a tea break while you at it. Hei, nyt on vaikeeta. Nyt mä jarrutin liian myöhään. Vitsi, miten... Siis ihan Noniin, Hamilton, meva, nyt pitää mennä. Joo, mä blokkaan Antonelli takas. Siis... Mitä täällä tapahtuu? Ei tää nyt pelkästään vaikeasta son johdosta oo kiittää, kun mä en saa tätä autoa pidettyä radalla. Renkaat kuluu niinku aivan älyttömästi. Mutta ei mitään, mä oon 4. Hyvä kisa tulossa. Hyvä kisa tulossa silti. Tää nyt on pettymys käyty aikaa jälkeen, mutta pitää vaan taistella. Ehkä te voitte kertoa oikeesti tuolla kommenteissa, että onks toi säädöis? Onks se tyhmä ottaa se referenssisetappi sieltä time trialista? Onks nää liian extreme setappeja? Vai onks tää Monacon... Onks tää kaikille tää renkaiden kuluminen tämmöstä mitä mulla? Vai pitääks mun oppia ajaa? Tässä on monta juttua nyt. Kun koko aika meinaa olla irti. Siis ihan jatkuvasti. Nyt tulee Tammenpään juna tähän. Ei pysy Antonellikaan perässä. Tää on todella vaikea ajaa, kun joka mutkas ollaan niinku vähän niinku lintas. Nyt vähän iisimpää kaasua vähän näin. Mut vaikka mä oon hidas, niin noit on vaikea tulla kenenkään ohi. Piastri ja Verstappen nyt tuli, mutta tuolla ei oo yhtä hyviä kuskeja enää takana, eikä yhtä nopeita autoja. Mä vähän harmittaa, että mä en sitä Verstappenia, kun mä sulin sen johon siinä lähdössä. Sen kun olis saanut pikkasen kauemmin pidettyä siinä takana. Siis Hamilton on jo jossain 2 kierroksessa 5 sekunnin päässä musta. Ihan käsittämätöntä. Nyt mä otan hellää kaasua nyt, niin pysytään ainakin radalla, mutta ei tää nopea oo. Choo-choot! Tammenpää train! Choo-choot! Norriskin siellä, Hamilton 6. We're approaching the pit window now, and you're going to be on hards Joo, next uutta time. pyörää, please. Please, uutta pyörää. Nyt jos tuolla takana oltais fiksua, niin siellä underkutattais meikä, mutta ei oo kukaan tullut vielä sisään. Ehkä ne hardit toimii mulla paremmin. Mutta se sadekin on tulossa. Tässä on kaikki mahdollista vielä nyt. Ei saa lannistua. Ja 4 on ihan hyvä. Siis tää on ihan näettekö tätä? Joka ikisessä... Tää on ihme, jos mä en oo seinässä ennen pitstoppia. Tää on ihme nyt. Siis kun ei tää voi olla mahdollista. Tuntuu, että mulla on niinku jääpalikat tässä alla. Mutta ei auta kun parkkeeraa auto. Antonille hakee ulkokautta. Tuleeko Sainz sieltä sisältä ohi? Nyt ei kerkeä katto. No niin, justiin se menee eteeksi. No traction. Pitää sisältä. Antonelli ei tuu. Ei tuu Antonelli. Meillä on nopea auto suoralla, just näin. Nopea auto suoralla. Hoidetaan näin. 67% takapyörät. Mun on pakko tulla sisään nyt. Sitten kun ne on yli 75, niin sit ne voi räjähtää äkkiä. Ei mä voi ajaa täällä. Box this lap. In. Right, let's have you in at the end of this lap, please. Yes. Okay, so Box. gap to the car ahead, Tires are dead. 10.7 seconds. Tires are dead. Kattokaa, tää on ku ralli. Ei tää mikään formulapeli, tää on ralli. EA Sports VRC 25. Piastri varikolla. Piastri tulee samaan aikaan kuin minä. Noniin, sit mennään sisään. Tästä näin. Noniin, siihen niin. Mikä mun pit limitter on? En mä edes tiedä. Mikä nappi toi on? 9. Toi se kai oli. Noniin, hyvä toppi nyt. Come on, Fefe. Pyörä alle nyt. Vitsi, vähän hidas oli. Okei, mut kukaan ei tullut mun takaa suoraan. Eli
uusi pyörillä nyt undercutti. Nyt pitää vauhtia saada, ettei kukaan tuu varikon ohi. Mä en tiedä, haluanko mä noille mediumeille enää. Viiden kierroksen jälkeen mä pystyn ajaa noilla mediumeilla. Ehkä tää hardi on niinku pyörätty bii. Mä vähän treenasin hardilla tuolla praktisessa. Tällä ei kyllä niin hyvin pito ollut, mutta kun se pito pysyy niinku tasaisempana pidempään, niin sekin oli se puolivoitto. Ja Piastrikin tuli edestä sisään. Tää voi Hamilton voi olla hyvissä. Hamilton voi olla erittäin hyvissä tuolla harditakulla. On paljon parempi nyt. Kyllä se pyöristä aika paljon kiinni näköjään. Siis nyt on kato, ei yhtään This sudin is our nyt. true place here. They've pitted as well, so we've got to warm up our tyres and get the most out of it. Come on. No niin, nyt saatiin ajamisesta kiinni taas. Nyt hanaa vaan. Norris tuli meidän perään. Tää on hyvä. Norris on tällä hetkellä championship leader. Johtaa MM-sarjaa. Mut kyllä Verstappen, koko aikahan se on Verstappen ollut iso uhka. Verstappen voitti 2 ekaa kisaa, oli And gap to the car toinen in viime front, kisassa mun jälkeen. 8.2 seconds. Diskattiin. Oliko Ferrari käynyt syvillä Italian mafiarahoilla siellä tuomareiden luona? En tiedä mitä on tapahtunut. This is great. You're catching the car ahead very quickly now. Keep it Ja up. hardit on mun pyörät. Mulla on niin paljon parempi nyt ajaa näillä hardeilla. Totta kai nää on uudet, mutta paljon nää on kulunut? Pari kerrosta ja vaan 5% kulunut. Nää ei kulukkaan läheskään niin paljon. Vitsi, ehkä olisi pitänyt vaan aloittaa hardeilla. Inssi ties mitä se teki, kun se ehdotti hardeilla. Hamiltonin laittiin hardit ja... Okei, taas meidän taas seinässä. Hei, me saadaan autoja kiinni nyt. Täällä on nää haardikuskit. Gasly 2 sekuntia. Saa järkyttävää tahtia kiinni. Me ollaan löydetty pase nyt. Mut näette pitää lähteä pois edestä näette kärkiäjiä. Tai näette kärkiäjiä, kun näette ketkä on edessä. Tämä on muuten paljon parempaa ajamista. Nyt ollaan lähellä seiniä. Nyt on paljon enemmän sitä, mitä aikaa jos oli. Piti vaan sanoa nää vitsi haakut alla. No niin. Ja Gasly, miten me päästään mahdollisimman nopeasti näistä ohi? Nää hardikuskit menee pitkään vielä. Ehkä pientä riskiä joudutaan ottaa. Toisaalta hei, johtaaks Hamilton? Pitäisikö tehdä Flavio Briatore, Nelson Piquet, vetää auto seinään, Hamilton johtaa turva-auton takana ja menee kärkeen. Hei nyt Gasly, kattokaa nyt tätä Gaslyä, hanaa nyt! Teammate status. Gap to your teammate ahead, 26.4 seconds. Okay, they're on old hard tyres. They're in first. Katon Time nyt, se on last ekana. lap, 1 minute, Ulkokupuolella Gasly! 17.6. Ui, mikä ohitus! Ulkokautta tunnelissa, herra jumala, mikä ohitus, terve! Siinä oli. Lewis is in the pits now. Ja Luis in the pits. Luis pits. Miten pysähtyy nyt jo hardelta? En tiedä tykkäänkö tästä peliliikkeestä Ferrari. Ehkä harditkin sit loppujen lopuksi kuluu sit noin nopeasti. Beerman menee sisään, onneksi. Just pääs mun edestä pois. Noni. Mut nyt mulla on ollut hyvä kyyti, nyt vaan sama. Oscar Piastri, vaan 3 sekuntia mun edessä hardeilla. Kattokaa mikä kyyti mulla on ollut. Mä oon saanut Piastrin takas kiinni, se oli yli 10 sekuntia mun edessä, kun mä menin varikolle. Mulla on ollut ihan käsittämätön kyyti nyt. Ihan sairas. Siinä on kyllä Bortoletto. Bortoletto tekee duunia edessä. Okay, gap ahead, On kova. 2.7 seconds. On kova. Hyvä Bortoletto. Kattokaa nyt. Bortoletto pitää Piastri. Se ei osaa ohittaa. Piastri ei osaa ohittaa. Ja Hamilton on mennyt. Hamilton on mennyt Piastrista ohi. Hamilton on jo 2. Vitsi, Hamilton ottaa se ekan voiton tästä. Mä oon ihan Piastri. Kattokaa nyt. Bortoletto, pysy kierros vielä. Pysy just näin. Vitsi mä saan Mä taistelen podiumista nyt tää äijät. Mä taistelen. Mulla on Hardella mun kisa on herännyt henki. Come on boys, come on. Piastri, sillä on yhtä uudet pyörät kuin mulla. Mä oon saanut 10 sekuntia kirjaimellisesti kiinni näillä Hardella. Musta tuntuu, että trafiikki on jonkun verran So we're vaikuttanut siihen. expecting rain in about 10 to 15 minutes. Noin, ja 10 minuutin päästä 100. Nää on pakko saada nämä meidän pyörät kestää sinne. Se on nyt se plan 1. Tässä voi olla mun ainoa chanssi nyt. Nähtiin äsken mikä vauhti on, kun molemmat on mediumilla ainakin, kun molemmat oli puhtaassa ilmassa. It looks like we might have an issue. Hang in there, we're attempting Mikä on to issue? manage it. Issue! Mikä ongelma? Fefe nyt, et jätä mua tielle Ferrari nyt. Et jätä. Siellä on muuten Hamilton edessä. Hamilton on jonkun takana. Joku pitää Hamiltonia nyt. Ei vitsi, ei Hamilton voi voittaa. Sehän on meidän kanssa omassa taistelussa Piastrin kanssa. Sekin oli jumissa tossa.
Mehän saadaan Hamilton kiinni kohta. Ja Bortoletto sisään, ja mä isken tänne! Oi, mikä oi! Nyt ei Piastri ollut yhtään hereillä. Ei ollut hereillä! Mitä? Miss Gears! Ferrari! Vaihteet ei toimi! Eli onks tää nyt silleen, että vaiheboksi on... Voi heittää joku random vaihteen täältä. Ainakin tähän asti osuu. Onks mä menettänyt jonkun vaihteen siis? Se voi muuten olla, että mulla ei joku kakkosvaihe tyyli pelaa. Okay, gap to the car in front. Ei nyt rupee taas. Nyt tapahtuu taas sama kuin äsken. Rupee luisuma. Siis Verstappen johtaa 30 sekunnilla. Kyllä voitto on pelattu. Ihan käsittämätöntä, miten toi Verstappen johtaa tolleen. Ja on siis sairasta. Nyt pitää ajaa vähän ehkä iisemmin tälle. Ottaa vähemmän noita kanttareita ja vähemmän niinku luisuttaa autoa. Koska se auton luisuttaminen nimenomaan pahentaa noita pyöriä. Niin nyt otetaan iisisti. Me ei kisata enää ketään meidän edes vastaan. Meidän kisa on Piastria vastaan. Hamilton on 7 sekkaa edessä. Mä muutenkin haluan, että se on mun edellä. Niin Verstappen johtaa 30 sekunnilla. Nyt on me vastaan Piastri. Tässä osuu nää apexit vaan. Äskenkin mentiin kilometri ohi. Piastri 40 takana. Hetkinen, nyt pitää käyttää ERS ja sisältä. Ja sladissa! Huhhuh! Ihan Tommi Mäkisenä, Markus Grönholmina, Kalle Rovanperän, mitä tähän nyt heittäis. Mut Piastri on iskemässä kiinni nyt. Kyllä mitä täällä on? Siis heti kun mennään yli 20 pinnan pyörissä, niin jotain tapahtuu. Tai sit mulla vaan iskee paineet. Tiedätkö tämmöisessä tilanteessa, kun joku tulee mun takaa hiilostaa? Ehkä se on paineista kiinni? Tire wear rates are lower than we expected. Stay out a little longer if you can. Okei, Ferrarikin on tyytyväinen. Sanoi, että ei oo yhtä pahaa renkaiden käyttöä kuin he oletti. Ja nyt ei hätiköidä, kato. Meillä ei mikään hätä. Me voidaan ajattelee vähän iisemmin ottaa. Säästellään niitä pyöriä. Piastri ei oo tulossa tuolta ohi, jos me ei tehdä virheitä. Eikö niin? Just näin. Antaa se huutaa tossa takana. Antaa se olla siinä. Siis toi Piastri tulee aina ihan käsittämätöntä kyytiä tähän ykköseen. Taas on tossa ulkona. Älä tee Verstappeneita. Nyt mä opin virheestä. Taitaa se enemmän tonne. Okei. Voi jumala. Miten se pääsi tosta noin? Siis miten se tulee noin käsittämätöntä kyytiä aina tohon ykköseen? Siis ei vaan niinku pysty. Ei pysty. Okay, no issues with Päästiks mä liian helpolla? Se kyllä mä yritin vähän olkapäätä antaa siihen, mutta ei riitä. Ei auta. Kyllä Piastri on nopeampi tällä hetkellä. Mutta ei oo ohi vielä. Ei oo ohi vielä. Tää on kyllä ihan käsittämätöntä, miten pikku renkaan kulmasta mun vauhti romahtaa. Ihan käsittämätöntä. Onks mä ihan täysin aika joku? Okay, expect to see some rain about 10 to 15 minutes from now. Miten se on vieläkin 15? Vitsi, mä menin ihan sekasin. Oikeesti, nyt mun pitää mä oikeesti seinäsiä kohta. Jos mä yritän pysyä tossa Piastrin perässä, niin se on siinä. Niin nyt pitää pysyä vaan tässä omassa vauhdissa. Niin surullista kuin se onkin. Mut mitä toi mun inssi sanoi taas, että 10-15 minuuttia sateeseen? Mitä se voi olla samaa aikaa kuin 5 minuuttia sitten? Tästä alkaa kierros 24. Vähän parempi kierroksia nyt. Niin, mut silti Piastri on sekunnin edellä. Norris saa takaa kiinni. Mä oon McLaren sämpylässä tällä hetkellä. Kyllä mä melkein odotan, että se sade tulee ja saadaan taas uutta pyörää alle. Mä oon uusilla pyörillä mulla on ihan ok kyytiä, mut niin kuin mä sanoin, vähän kun saa lisää pito vähenee, niin mun kyyti tietokoneisiin verrattuna niin huomattavasti laskee. Norris meni varikolla. Hetkinen pit. Okei. Okei. Niin no, nää haluu mutkin sisään. Mutta hei, jos se sade on tulossa, niin eihän me nyt missään nimessä olla menossa vielä. Voinko mä sittenkin saada Piastrin tästä, jos Piastrikin vielä pysähtyy? Weather update. Weather report. We think we might see some rain. ETA about 15 minutes. Dries definitely seem like the fastest tire. Miten se on 15 minuuttia nyt? Ei jumalauta. Miten se aika on koko aika? Se oli 10 minuuttia, sitten 10 minuuttia. Nyt Fefen sääennustukset ei pelaa nyt, ei skulaa. Piastri varikolla. Nyt Antonelli on takana taas. Sama Antonelli, mikä oli kisa alussa. Okay, keep an eye on that gap ahead, please. 25. Siis saako Hamilton Verstappenia kiinni? Kattokaa nyt, se on enää 7-8 sekunnin päässä. Siis vuohi lentää tällä hetkellä.
Teammate status. God status. Right, the gap to the teammate ahead of us, 25.9 seconds. They're on old mediums, and the time last lap, 1:16.8. They're in second. Jumaleisha, come on Hamilton. Okay, mate. Okay, Antonelli behind. It is critical for our race that we keep them behind. Joo, please. ei oo Antonelli tulos. Nyt se Norris kyllä undercuttaa mua, jos ei saada. Luotaks mä siihen, että tässä kisassa sataa vielä? Weather report. It looks like rain is inbound and we're expecting it in around 5 minutes. Okei, nyt se on 5 minuuttia. Siis Ferrarin oikeesti nää... Äsken se oli, kierros sit se oli 15 minuuttia. Siis, jumalation. Ei ihme, että Ferrari on voittanut maailmanmestaruut melkein 20 vuoteen. Siis kuunnelkaa nyt näitä. Strategiat on tätä menoa. Siis jos Hamilton ajoittaa sen stopin oikein, se voi voittaa tän kisan. Nyt et Hamilton pysähdy ennen kuin sade tulee. Kyllä mäkin luotan. Mä saan sen Piastrin vielä tästä tällä stopea. Okay, we want you to pit this lap, so No, push now, ei push. todellakaan oo tulossa sisään. Pellet. Siis pellet. Fefe pellet. Tää on tulokaskuskinut antaa teille rutiineja kuin runtoa. Mä voin antaa teille nää takut kuntoon. Silloin kun 105 minuutin päästä, niin ei vaiheta kuivia pyöriä takas uusiin, okei? Onko se selkeä? Nyt ei muuten, Verstappen on 40 sekunnin päästä musta. Joo, sä sanoit jo, että 5 minuuttia. Ei tarvitse sanoa samaa uudestaan. Nyt on yhtäkkiä toi Hamilton taas pudonnut ihan sika Verstappenista. Mitä tapahtui? Verstappen rupesi ottaa niinku kyytiin. Säästelikö se vaan? Yhtäkkiä se eroaa taas 13 sekuntia. Joku 13 kierrosta maaliin. Kyllä mä luulen... Hei, joku tulee perseeseen nyt. Hetkinen. Nyt Antonelli, hei. Sä oot nuori vielä, ei tulla tonne. Don't forget, box this lap. Okay, so gap to the car ahead, 32.0 seconds. Ei fokus tää ajamiseen nyt. Ei, Okay, ei. unlucky mate, that wasn't Vitsi, quite mä what we katsoin, että se needed, tulee but tuolta. let's not worry about it. Get your head down and Ulkopuolelta. chin up, there's a long way to go. Teammate in the... You should Ne be feeling the oikeesti effects of laitto some tyre wear Hamiltonin soon, so varikorreen. stay on your toes. Oi Okay, Jeesus. Lewis is in for his stop. Minkä takia se Lewis on in for his stop, kun sataa ihan just. Mulla on 58% takarengas. Nyt on muuten paras sataa pikkuhiljaa tai mä oon seinässä kohta. Rupee sataa, mulla on vanhemmat hardit kuin Hamiltonilla 2021 Abu Dhabissa, niin ei tää niinku... Tiiäks, tää radalla pysyminenkin rupee olemaan aika vaikeet, mutta muilla on varmaan sama. Joo, Antonelli ja Sainz pysähtyy. No niin, kaikki pysähtyy nyt uusille pyörille. Paitsi minä. Hamilton pysähtyy ja se on mua silti 17 sekuntia edellä. Weather report. The rain's a few lap outs yet, but it is coming, so be careful. Okei, noniin. Dry's definitely seem like the fastest Noniin. tyre at the moment. 10 kierrosta maaliin. Sade tulee 2 kierroksen päästä. Niin se sanoo. Couple laps. Mulla on podium tässä tulossa oikeesti. Podium tulossa, mutta pitää taistella. Pitää pysyä radalla. Nyt nää tulee olemaan mulle nää vaikeimmat kierrokset. Vanhoilla pyörillä. Varsinkin jos rupee tulee sade. Russell on 1,5 sekunnin päästä takana. Edessä kaikki on niin kaukana, että ei tarvii edes miettiä. Mun kierrosajat on 5 sekuntia huonompi kuin mun paras kierros. 5 sekuntia. Oh my god. No, se vaatii, ettei ole seinässä, niin ehkä se on mieluummin vähän hidas kuin seinässä. Juu, Kalle Rovanperää taas tähän väliin. Verstappen on minuutin mua edellä. Siis Verstappen saa kohta kierroksella kaikki kiinni. Käsittämätöntä. Hei, kun Verstappen tulee tuohon taakse, niin mähän voi jekkuilla. Jekku. Piastri on nyt jo taas takana. Mitä helvettiä? Oisko mun sittenkin pitänyt pysähtyä sillä? Ehkä mun olis. Nimittäin Piastri on saanut mut jossain 5. kierroksessa kiinni, kun se pysähtyi. Mä olisin kyllä voinut ottaa. Missä se sade nyt on? Fefe! Where's the rain? Weather report. Okay, copy that. Copy that. Where's the rain? Understood, copy that. Mitä helvet? Weather report. Okay, dry seem like the best tyre for now. No, okei. Joo, kuivan kelin pyörät on tällä hetkellä parhaat. Selkeä. Siis vitsi sä olet pihalla. Weather report. Dry's definitely seem like the fastest tyre at the moment. Ei voi olla totta. Missä se sade on? Noni ja Piastri.
Uusilla hardeilla ei mitään tehtävissä. Pitää pitää sisälinja nyt kiinni. Sisälinja kiinni. Menee vähän leveäksi, ei haittaa. Me parkkeerataan itsemme tähän Apexiin. Onneksi Monacossa ei pääse mihinkään. On niin kapea rata. Paljon mulla on pyörissä. 69%. Siis mulla hajoo pyörät. Mulla menee pistesijatkin tähän taktiikkaan Fefe nytte. Se sade piti tulla parin kierroksen päästä pari kierrosta sitten. Missä se on? Vähän ehkä tihkuu jotain ruudulla. En oo ihan varma, mutta jotain ehkä näkyy. Mutta ei riitä. Piastri taas tähän samaan kohtaan. En mä varmaan voi riskeerata myöhästi jarrutusta. Nyt pysyy hyvin tää pito tässä. Ei voi Piastri. Ei voi. Otetaan reilusti ulkokautta. Taistellaan Piastrin kanssa. Hyvä vääntö. Tää on ihan käsittämätön tää rata, että täällä ajetaan oikeasti formulaa. Ei voi. Mä annoin kaikkeni tossa Piastri-taistelussa. Annoin kaikkeni. Reilusti. Nyt se kyllä menee se Piastri. Ei voi mitään. Tarvitaan sitä sadetta. Nyt muuten. Nyt rupee tulee. Rupee näkyy niitä sadepisaroita. Voiko heti tulla? Set intermediates. Intermediates. Okay, intermediate tires Yes. next. Box. In. Box this lap. Okay, we can take you this lap. No olis parasta pystyä ottamaan. En mä pysty jatkaa tällä radalla. Liam Lawson 5. takana. Norris, Jono Tammenpää. Noni, ja sisään. Kamo. Herra jestas, mikä kisa. Optimaali. Joku tuli sisään. Siinä! Okay, Safety car! deployed. Safety car! been deployed. Ei, Watch your oliks tää delta. huono mulle Make sure you nyt? keep it positive as we catch the pack. Oliks tää huono mulle? Oliks tää huono vai hyvä mulle? Ehtiikö se turva-auto tulee muitten eteen? Tää taisi olla ihan täydellinen tää varikko. Voinko mä voittaa? En mä voi voittaa kyllä kisaa. Verstappen on niin paljon edellä, mutta mitä tässä tapahtuu? Hei, mitä tapahtuu? Miksi tuli safety car ensinnäkin? Catch se safety car QE. 12. Näitten on pakko pysähtyä vielä taas edes olevia. Safety car. Teammate in the pits. Safety carin ohi Lewis piti is in mennä. for his stop. Siis safety car oli tossa. En mä nyt voi kolaroida. Joku pitää rauhoittua nyt. Ja se joku on minä. Mitä draamaa Monacossa. Tää saattoi olla mulle kyllä tosi huono ehkä. Oikeasti, pääseekö toi koko letka mun eteen, jos ne pysähtyy nyt, tuon turva-auton aikana? Mä en oo ihan varma nyt. Kun mä en voi Okay, painaa hanaa slow tässä. down. Your delta's negative, which means you're going too fast. Reduce your pace. Miten niin slow down? Kuinka hitaasti mun pitää mennä? Tätä mä just meinaan. Mulla on tää delta-aika, ne muut pääsee ottaa koko turva-auto aikana tän. Vitsi, kun olis vähän myöhemmin tullut se turva-auto. Tää on kyllä tunteiden vuoristorataa. Miksi tää delta nyt ei mene miinukselle? Mene nyt. No niin, kiitos. Mä en voi mennä tän deltan yläpuolelle. Ja ne voi muut pääsee oikeesti tuolla varikolla mun ohi, kun mä en voi painaa hanaa. Ei. Katastrofi. Tää on täys katastrofi. En mä voi painaa. Pääseekö ne ohi? Lawson! Pääsin ohi, yes! Tai anteeksi, pidin sijaani. Okei, ei käynyt se katastrofi, mitä mä ajattelin, että toi koko letka menee musta ohi. Huhhuh. Okei, pääs safety car. Miksi me taas ohitettiin safety car? Mikäs turva-auto tää nyt on? Right, drop your speed. Our delta's too low. Mitä täällä tapahtuu? Albon on täällä vieläkin Slow your oikeesti pace kuivilla. immediately. Täällä tapahtuu niin hämmentäviä asioita tällä hetkellä, että mä en edes tiedä. Eihän toi turva-auto lähde tuota ikinä ajamaan. Mitä tässä niinku ollaan ooteltu? Nyt on Michael Masi. Taas siellä tuomaristossa. Ricket kisa. Kukaan ei edes tiedä, miksi turva-auto tuli. Me ajetaan ihan varmasti tämän turva-auton perässä loppuun. Tää on ihan käsittämätöntä. Kattokaa nyt tuolta minimapista, vasen ala. Turva-auto on tuolla ykkösmutkas tällä hetkellä menossa. Ja täällä on puolet autoista vielä puolesvälis rataa. Mä oon 4. ja mä oon näin kaukana. Toi teki niin tyhmästi toi safety car, kun se päästi mut pari kertaa ohi. Niin miksi ne ei ottanut heti sitä pakkaa kasaan?
Pari kierrosta jengi meni täällä omiaan ja nyt nämä erot on mennyt niinku ihan järkyttäväksi ja ei niinku... Kun mä tuun maalilinjan yli, niin on 3 kierrosta aikaa maaliin. Sitten pitäisi saada pakka kasaan ja lähteä uudestaan. Ja tää kisa kyllä päättyy turva-auton takana. Safety car in this lap siis. Mä en jaksa. Okei, selkeä. Mä oon niinku ehkä puoli kierrosta tosta jonosta. Mitä helvettiä. Siis onks EA tää nyt ihan ok tää teidän turva-auto tässä pelissä? Safety car in this lap. Safety car in this lap. Tää on niinku hämärin safety car, mitä mä oon ikinä nähnyt. Remember, there's no overtaking until the timing line. Stay in position. No ainakin Hamilton taitaa olla Verstappenin perässä, että se saattaa voittaa, mutta mä en pysty niinku yhtään taistelemaan Piastri 5 sekunnin päässä. Nyt tuli turva-autoja sisään, joo. Ei niinku... No mä toivon nyt, että Hamilton on se Verstappenin perässä, niin se pystyisi taistelemaan. En mä tiedä, mitä täällä tapahtuu. Mä oon Piastrissa 6 sekuntia, Laasson on musta 3 sekuntia. Se on jäänyt tässä musta, kun me ollaan turva-auton perää yritetty saada kiinni. Ei tässä ole kuin 2 kertaa maalia enää nyt, kun mennään linjaa yli. Mitä ihmettää. Joo, semmonen turva-auto EA Sportsilta tällä kertaa. Ja tästä linjaa yli, viimeinen kerta lähtee. Laasson on 2 sekunnin päässä. Se tulee aika hyvää kyytiä, mutta ei se kyllä kierroksessa saa mitenkään kiinni. Ei mitenkään riitä. Ihan sutii nyt. Mulla on jotenkin huonoa tää kaasun käyttö. Musta tuntuu, että se on vähän easempi välillä. Eihän mulla tietenkään noita ajoapuja päällä, niin ei oo traction controllia, niin välillä kyllä sutii liikaa. Kyllä se Laasson on aika hyvin saanut mut kiinni, mutta ei oo ohituspaikkoja. Ja Liam Laasson, come on hei. Ei oo pääsemässä. No niin, tästä hyvä ulostulo. Näin, 3 ajoissa, noin sit 4. Nyt pitää short shiftaa saada hyvä ulostulo. Joo, nyt ei suli. Sitten mulla on 100% mun overtakeja käyttämättä. Näin, otetaan siinä. Ja Laasson jää. Max Verstappen voittaa Monacon osakilpailu. Oli ansaittu. Kovaa tuli ykköseen ja ei. Mä päästin vähän helposti ohi ja sen jälkeen oli vaan yksi mies radalla. Oli aivan ylivoimaisesti kisan nopein kuski. Hamiltonillekin oli kyllä vauhtia, täytyy sanoa. Mulla jäi vauhti kyllä kisassa. Uusilla pyörillä hardeilla mulla oli vauhtia, mutta sen lisäksi niin tää on ollut huono kisa mulla. Erittäin huono kisa. Tästä vielä viimeinen mutka. Noin, hyvä ulostulo tähän, ei mitään hassuja noin. Mut hei, maaliin päästiin. Tääkin on Monacossa jo jonkunlainen saavutus ja 4. tila. Okay, pick up En tiedä, en mä nyt voi olla tyytyväinen. En mä voi olla tyytyväinen ton paalun jälkeen. Jälkiviisana vaikeustaso olisi pitänyt pitää siinä 105, mutta se nyt on tällä hetkellä mulla tiedossa 4 kisan jälkeen tätä F125, että noi on nopeampia kisoissa kuin... On. Vai Verstappen on Max Verstappen. Niin kisoissa nämä botit on nopeampi kuin aikaa. Mutta Verstappen jälleen kerran 3. voitto tällä kaudella on vaikea voitettava. 6 kisan kautta jäljellä. Kuka tämän miehen voi estää? Onneksi se diskattiin viime kisassa, nimittäin jos sitä ei olisi diskattu, niin mikäköhän tää tilanne olisi tällä hetkellä. Ja Lewis Hamilton, hei, kauden paras sijoitus, kakkostila. Hyvä Lewis, ja meidän talli taisi itse saada eniten tallipisteitäkin, että tää oli hyvä meille. Norris oli vasta 8 nimittäin. Norriksella taisi olla aika huono toi taktiikka, kun mennään katsoa standikseja. Jo Verstappen 75 pistettä. Mä oon 30 pistettä perässä ja Hamilton 33. Et se on 1 keskeytys Verstappenille ja 1 voitto meille, niin me ollaan ihan siinä. Tää on auki, tää on ihan auki. McLaren kuskit siinä mun ja Hamiltonin edessä. On tiukka, on jännittävä tilanne. Kuskien MM-sarjassa ja valmistajienkin. McLarenista Red Bulli 8 pistettä, Red Bullista meihin toiset 8 pistettä. Ai että mikä loppukausi tulossa. Mikä raival. Meet with the team to see if they are the right fit for a potential move in the future. Jaha, tää on Red Bull. Bulli! Vaihdetaanko kesken? Jätetäänkö... Hei, come on. Jätetäänkö Ferrari kesken kauden? Bullilla on vähän nopeampi auto kuitenkin. Tai sit me voidaan... Oho, mitä tapahtuu? No mutta, Bulli. Avataan sitä. Korkatas Bulli, hei boys. Come on. Mä menen sieltä sulata paikalle. Teillä ei ole Bulli ikinä ollut kakkoskuski. Mä olisin täydellinen. Joo, continue talks. Let's go. Jatketaan. Eikö tässä mitään mut pidä tehdä kuin continue or decline? Good news and bad news. The good news is the meeting went well. The bad news... Your current employers got wind of it, and they aren't thrilled. Get ready to grovel. This might set back your recognition with them. Fefe sai kuulla meidän salaisesta miitistä Red Bullin kanssa. Ei tää voi olla totta.
Mitä? Hei Pepe! Oh no! Hei, ei hätää, me puhutaan vasta ensi vuodesta. Tää hoidetaan kuitenkin. Mä haluan Hamiltonille sen mestaruuden, se on tää sarjan idea. Kuka tietää, jatkuuko tää ura ECS-kaudella jossain muodossa? Kuka tietää, katsotaan mitä tapahtuu. Mut mielenkiintoista. Ja meidän auto kehittyy koko aika. Mä lopetan tän jakson tähän ja. Näköjään hyvä aikaa, Skidi tuli päiväkodistakin kotiin, niin just samaan aikaan. Mutta ei mitään, ensi jakson alussa mä kehittelen autoa sit enempi ja seuraavaksi on Espanjan GP. Alright, nähdään silloin, eli huomenna mä julkaisen sen.